Vaikka Elias Lönnrotin koko persoonahan tietysti kytkeytyy paitsi Kalevalan kokoamiseen ja runojen keruuseen, vahvasti myös Kainuuseen ja Kajaaniin, jossa hän teki pitkän elämäntyön lääkärinä, mutta kainuulaisten varpaille astumatta, niin tietyiltä osin oululaisetkin voi hyvin omia Elias Lönnrotin. Nimittäin 1830-luvulla, 1836 ja 1837 hän yritti Oulussa hyvin kunnianhimoista hanketta, joka ainakin minua ilahduttaa. Hän yritti julkaista täällä suomenkielistä, muistelin, että se ilmaisu oli rahvaanomaista, siis tarkoittaa kansainomaista kulttuuriaikakauslehteä, joka oli siis kirjallisuuden kulttuurin ympärille rakentuva lehti. Ja sen nimi oli Mehiläinen, hyvin kunnianhimoinen yritys. Ja nykypäivänä se niin kuin hymyilyttää, että noin 4-5 000 asukkaan kaupungissa yritettiin kulttuurilehteä siihen maailman aikaan. Jotenkin täytyy ajatella, että siinä on todella ollut usko tulevaisuuteen ja ihmisten henkisyyteen, kun kulttuurilehteä yritetään 1830-luvun Oulussa.